tälle kudun jälkeen tuohon siimanpäähän kannattaa valita tosi usein spinnerbaitti. Ja nyt on Savitskeriltä ilmestynyt tällainen lempilapsisarjaan, eli Dapus-sarjaan tällainen uusi 21-grammanen 14-senttinen Dapussi, joka kelpaa varmasti kudun jälkeiselle hauelle ja isommalle ahvenelle jatkossa. Tää tuli täydentämään Dapussi Spinnerbite-perhettä uusimpana juniorijäsenenä, 21 grammaa ja 14 senttiä. Kaksi aiempaa kokoahan meillä on 36 grammaa ja 42 grammaa. Et ne on ne varsinaiset haukikon spinnerbaitit. Mulla tulee olla todella kovat odotukset tästä uusimmasta pikkukoosta niin kuin ahvenen kalastukseen ja nimenomaan niihin yli 35 senttisiä ahveniin. Sitten varsinkin kun ahven tulee elokuussa sinne vitaikoihin matalampaan, niin silloin spinnereiden kanssa ihan mahtavaa kalastaa sitä vähän isompaa ahventa. Tämä viiksi, mikä tässä on tässä uistimen etupuolella ja yläpuolella, missä nämä lipat on kiinni, niin se on samassa linjassa kuin noin kaksi takana tulevaa koukkua, jolloin tämä viiksi suojaa noita koukkuja tarttumasta kiinni kasvillisuuteen. Mutta edelleen tartuttaa todella hyvin kalan. Tän voi heittää tosi pitkälle tuonne kaislaakin sisälle ja silti se ei jää mihinkään kiinni. Se alus kannattaa kelaa vähän nopeammin, että se ei tartu silleen, että se pysyy siinä pintakalvon alapuolella, mutta että se ei tartu sinne kasvustoon. Ja sen jälkeen, kun se tulee tuosta kasvustosta pikkasen ulospäin, niin sit voi vähän pudottaa sitä, vähän hiljentää niin kuin vauhtia. Ja sen jälkeen lähtee kelaa ihan normaalisti. Koko ajan tasasta kelausta. Voi myös kokeilla tekniikkana välillä jopa ihan upottaa ja sitten lähteä kelaa vähän nopeammin. Varsinkin jos kala on tosi aktiivista, niin silloin sellaiset nopeutetut kelauskohtaukset voi olla se, mikä saa sen kalan ennestään niin kuin vielä kovempaa iskua. Että kelaa tasaisesti ja välillä tekee sellaisia oikein nopeita kiihdytyksiä, niin varsinkin lämpöisen veden aikaan, niin se voi aktivoida hauet vielä kovempaa iskua. Näihin on nyt tehty tuohon pään alapuolelle tuollainen lisälenkki, jolla saadaan sitten mahdollisesti painotettua syvempään veteen kulkemaan paremmin. Ja sitten pienenä tipsinä vielä, niin tähän voi ottaa tällaisen vaikka sirppipyrstösen jigi hännän ja pujotetaan se tuohon lisäkoukun päähän, niin täällä saadaan tällainen kasvatettu pikkasista profiiliin ja saadaan tänne perään sellainen kiva pikku jigin letkutus sinne. Hop! Quick release. Nopea vapautus. Uusi Savitskierin 21-grammanen Dapussi. Haueherkku.